United-puolustaja Miikka Katila, tänään 4-3 voitto Tuto-Hokkeusta. Mitkä on puolustajan mietteet pelin jälkeen? No ja hyvät mietteet tietenkin, että iso voitto. Jatkettiin siitä, mihin keväällä jäätiin. Aikamoinen pisteautomaatti tällä hetkellä meille. Ja, eka 15 minuuttia oli tietenkin vaikea pelissä. Sitten saatiin pari maalia. Niin sitten se lähti omakin peli taas kulkea paremmin. Ja siitä sitten voitto tuli loppujen lopuksi. Mikä teki sen käänteen, että se oma peli lähti sitten kulkemaan 15 minuutin jälkeen? No ehkä nähtiin, että pystytään vielä, kaveri meni kuitenkin 2-0 johtoon, niin nähtiin, että pystytään kuitenkin kamppailemaan voitosta. Ja sitten kun saatiin just ne pari maalia, niin oltiin pelissä mukana. Siitä varmaan lähti. Nyt kausi alkaa olla puolivälissä, 20 ottelua takana. Miten summaisit alkukauden ja ehkä jopa käännät katseita tulevaan? No ihan ok alkukausi. Et tietenkin on pelejä, mitä oltaisiin voitu vielä kääntää voitoksi. Ja sitten on tietenkin pelejä, mistä ollaan saatu vähän vaikeankin pelin kautta niin voittoja. Että ihan ok alkukausi, mutta tässä on varaa parantaa vielä. Ja, kyllä mä uskon, että meidän peli kehittyy kevättä kohden paljon. No niin, ei muuta kuin peliä kehittämään. Kiitoksia. Kiitos. Vierumäki Unitedin huoltopäällikkö Jari Heiskanen, sait viime ottelun jälkeen päävalmentaja Lehtoselta terveiset, että ei välttämättä tarvitse enää tulla, että voittoja tulee ilman sinuakin. Niin, no tänäänkin tuli voitto, niin mitkä mietteet siitä? No hyvät mietteet on, että valmentaja vähän vitsaili viimeisen pelin jälkeen. Mutta hyvä näin. Alkuhan näytti enää vähän huonolta, mutta pojat karjas voiton kyllä. Olet seurannut valmennusjohon toimintaa sivusta tässä koko kauden ajan. Miltä se on nyt näyttänyt ja mitä terveisiä ehkä lähetät sinne suuntaan? No päävalmentaja toisaalta antaa Lehtoselle viestiä, että se on vähän liian innokas kaveri tämä huoltajahomma. Että Pitkin syksyä on opeteltu täyttämään juomapulloja hänen kanssaan ja hän on oppinutkin aika hyvin se homma, mutta on liian innokas kaveri, ei meinaa pysy pelin aikana vaihtoaitiossa johtamassa peliä, kun haluaa tulla erätauksi täyttämään juomapulloja. Kiitoksia Jari. Kiitos. Vierumäki Unitedin päävalmentaja Maso Lehtonen, haluatko esitellä meidän taulua? Pääsponsoreita. Tietotaulu, viimeisempää. Kyllä. Isommalla malli. Tänään 4-3 voitto Tutosta. Muutenkin voittoisa viikko, niin mikä on päävalmentajan mietteet? Tosi hyvä viikko. Keskiviikkona saatiin nousun jälkeen voittoja. Tänään taas vähän heikko startti, mutta sitä annettiin vastuuta siitä pelaajille siitä tekemisestä. Ja tämä on pelaajien peli ja pelaajat vastas huutoon tosi hyvin ja rupesi siitä parantamaan tosi nopeasti ja saamaan sitä tunnetta vähän mukaan peliin. Ja erityistilanteet toimi hyvin, pystyttiin pitämään pää kylmänä. Enemmän YV-aikaa, enemmän YV-maaleja. Se oli tänään se resepti ja sitten siihen päälle hyvä puolustus ja hyvä maalivahtipeli Vehviläiseltä. Niin ihan hyvä päivä, todella hyvä. Fiilis jäi, kuitenkin paljon äijää poissa, niin todella hyvä esitys. Kuten sanoit, niin alku oli hieman tahmea ja itse asiassa edellisessä pelissäkin niin kävi, niin miten siitä alusta voitaisiin saada sitten samanlainen, kun se peli etenee loppuakin kohti? Sen kun tietäisi, voisi olla aika medio, että yritetään nyt kaiken näköisiä poppaiskonsteja. Täytyy varmaan alasti mennä jonkunnäköisellä susikävelyllä tuonne koppiin ja velvoittaa äijää tai rikkoa jotain tai vielä joku moottoripyörä sinne kaasuttelee tai en tiedä. Millähän sitä keksisi, juottaa enemmän kahvia niille. Kaikille joku tempaus pitää tehdä. Tai jotain muuta siihen alkuun aina, että toi syttyy toi porukka, mutta kyllä se aina aika lailla tavalla sitten syttyy. Sen jälkeen se tulee aina uudesti syntyneenä, mutta koitetaan ensi lauantaille kaivaa joku poppaskonsti. Hakee joku samaani taikoo sekaan ja siitä heti lähtee käyntiin. Joitakin asioita olet jo rikkonut, niin se voidaan varmaan tuolta listalta ottaa pois, mutta nyt kausi alkaa olla puolivälissä. Miten kommentoit alkukautta? 20 peliä, 37 pistettä, hyvä tahti, se on se mitä lähdetty hakee vähän jopa päällekin. Et sillain niinku todella positiivinen alkukausi. Muutamia vaikeita pelejä, tiukkoja tappioita, muutamia todella hyviä tiukkoja voittoja. Aikataulussa mennään, sanotaanko näin. Katseet tulevaa ja loppukauteen, niin mitenkä tästä lähdetään sitten tallaa painamaan lisää pohjaa vai? Joo, lisää kaasua, että tänään kuulemma pojat lähtee Televalan etusynttäreitä viettämään tonne Lahden Monttuun, mutta sitten maanantaina taas ollaan hihnalla ja mennään kohtalaisen kovaa ensi viikkoon ja taas 2 peliä, niin ei tässä aikaa hukattavissa. Tässä on vielä hyvä määrä pelejä ennen joulutaukoa. No niin, ei muuta kuin tsemppiä jatkoon. Kiitoksia. Kiitos.